ollaan nyt tällä hetkellä valtakunnallisilla yrittäjäpäivillä, jotka järjestetään tänä vuonna Lahdessa Lahden messukeskuksessa. Mä olin just äsken puhumassa lavalla Sisusta. Muuttuja on paljon, nimenomaan tapahtumissa. Tässä mä luulen, että fanmedia on äärimmäisen hyvin onnistunut, eli he osaa sen muutoshallinnan tapahtumassa. Fanmedian kanssa on tehty noin 3-40 tapahtumaa lyhyellä aikavälillä. Tämä on kolmas tapahtuma, mitä yhdessä ollaan tekemässä. Tein ensimmäistä kertaa työtä fanmedian kanssa. Harvoin puhuna saa niin paljon tietoa etukäteen, kun tulee jonnekin, että pääsee valmistautumaan, niin se on antanut itselle semmoisen tilan, missä pystyy tulla semmoisesta tosi varmasta ja levollisesta paikasta. Ennakkotyö on ehdottomasti se kaikista tärkein. Nyt kun ollaan itse tapahtumassa parasta aikaakin, niin tämä on se helpoin osuus. Luotettavuus ja ammattitaito on sellaisia asioita, minkä takia heidän kanssaan on hyvä tehdä yhteistyötä. Parhaimmillaan fanmedia on siinä, että me saadaan aina se oikea tieto ajoissa. Ja sitten alihankkijan on helppo tarttua siihen tapahtumaan kiinni, kun ohjeistus ja raamitus on selvä. Yllättävä asia oli se, että sai tämmöisen puhujakäsikirjan. Ja se oli henkilökohtaisesti mulle tehty, että mihin aikaan mä tuun paikalle, mihin aikaan on soundcheck. Niin semmoisia harvemmin kyllä puhujalle annetaan. Silloin kun on semmoinen tunne, että homma pelaa ja pystytään nopeastikin reagoimaan, niin se on kaikista tärkeintä siinä kokonaisuudessa.